Moi. Eli tervetuloa merenpintaa syvemmälle Free-luennolle ja katsaus Free-hahmoihin vähän syvemmälle. Siis niin kun... Minä olen Jenna, lukkari, Senji. Tanja Onisko ja Allu Nikillä nyt täällä. Aloitetaan. Eli tällä luennolla me puhutaan Freen hahmoista ja niiden välisistä ystävyyssuhteista, että me ei niinkään keskitytä siihen juoneen, koska hahmot on aina se tärkein asia, ainakin meille. Me käydään hahmojen kehityksen läpi, niin kuin Iva Tovi Swim Clubista tuon Eternal Summeriin. Ja merkitystä toisilleen. Niin just niin. Ja sitten meillä on pieniä viittauksia High Speediin. Ja spoilerivaroitus. Kuka ei ole nähnyt Freeta? Erittäin hyvä. Ja High Speed on tosiaan tämä light novel, eli ranope, mihin Free perustuu, tai ainakin ensimmäinen season perustuu, ja tekijä on Kouji Oji. Ja Freesta on tullut 2 kautta, sitten tällaiset lyhyt pätkät Free Frit, ja sitten yksi OVA. Ja joulukuussa tulee elokuva, jonka pitäisi liittyä tähän High Speediin. Kuinka moni on muuten lukenut High Speedin? No niin, muutama. Pari. Oliko tässä muuta? Ei ollut. No elikkä siis aloitamme tietenkin sarjan päähahmosta, eli Harukananasesta. No... Kuinka moni, tai moni tietää sen, että se on ihan vittu... Eipäs kiroilla, täällä on lapsia. Vesiseksuaali. No, suurin kaikki melkein. No suunnilleen. Mut joo. Hän on siis toista luokkaa käyvä, tai ykkössiisonissa kakkosluokkaa käyvä päähahmo, joka on vähän... varjoihin jäävä loppujen lopuksi, koska hän on aika epäsosiaalinen ja hiljainen, niin hän ei silleen pistä silmään niin kuin yleensä sarjoissa päähahmot, kun on aina sellaiset kauheat ilopillerit tai muuten vaan niin kuin pistää silmään, niin Haru jotenkin jää vaan niin kuin varjoon sen takia. Ja siis kuten kuvastava ehkä nähdään, hän aina kun, jos jossain on astia, mihin hän mahtuu, ja siellä on vettä, niin kyllähän menee, koska no, vesiseksuaali. Miekin menisin, jos olisin vähän semmoinen. Tosiaan hahmojen kehitys on todella hidasta, koska vasta kakkoskaudessa hän muuttui ihan niin kuin radikaalisti. Se rupesi angstaamaan. Se tajusi, että hei hemmetti, mun pitää tehdä jotain. Niin. Niin, vaikka hän on hyvin hiljainen ja angstiperse, niin hän kuitenkin niin kuin välittää kavereistaan todella paljon ja on niiden kanssa tosi paljon, varsinkin sitten kuin Ivatovin kanssa. Et, silleen. Kakkoskaudessa tosiaan hän muuttui tosi radikaalisti, koska tuli tulevaisuus kyseeseen. Kuinka moni on oikeasti masentunut tai... ollut vähän hermona sen takia, kun ei tiedä, miten tekee peruskoulun jälkeen. Tai lukion jälkeen, niin. Tai minkä tahansa. Älkää valehelko, nostakaa kaikki käsiin. Joo. Ja varmaan hyvin monella on myös ollut tämä masennuskausi sen takia. Esimerkiksi mulla. Haru ei suostunut kavereitansa apuun, vaikka Makoto ja Nagisaare ei yritti auttaa häntä. Parhansa mukaan, mutta hän niin kuin työ sinne pois luotaan, koska hän halusi olla oman tietämättömyydensä kanssa yksin siellä sängyn pohjalla. Ja sitten tuli Rinsille, joo, lähdetään Ausseihin. Ja Haru oli heti, että joo, nyt mä tiedän, miksi mä uin. Tää on kivaa. Niin ja koska Makotohan pyysi apua siihen, hän soitti Rinille, hei moshi moshi, voit sä auttaa? Ja sitten mennään tähän
vähän ekassa kaudessa varjoon jäävään kanssa, niin kuin, että hahmon, jolla on niin kuin ehkä suurin hahmo tämä kehityssarjan aikana. Nimittäin ekassa kaudessahan häne oli vähän angstiperässä kans. Mut siis, joo. Hän siis pienenä, kun hän siirtyi siihen Ivatovin ala-asteeseen kutosluokalla, niin hän oikeasti niin kuin, hän oli aivan erilainen, kun hän rakasti tiimityötä yli kaiken ja oikeasti niin kuin, halusi olla Haru Makoto ja Nagisan kanssa. Mutta sitten niin muutamista seikoista hän vähän muuttui. Kun hän tosiaan rakasti niin paljon tuota tiimityötä, niin se kuuluisa sakurapuu, mikä on niiden uimakoulun pihalla, niin oli semmoinen pieni aitaus. Niin kaikki kirjoittivat siihen jotain. Niin ja kuten näkyy, niin toi Forte Team on Rinin kirjoittama. Ja koska hän rakasti niin paljon sitä ryhmätyötä, niin hän halusi niin kuin pysyä yhdessä niiden kanssa loppuun asti. Mutta sitten tapahtui se, että Rinin isä kuoli. Ja siitä hän syyttää itseään, sillä hänen isä halusi olla olympiauimari. Mutta sitten syntyi Rin ja vähän myöhemmin Go. Niin ja hän joutui lopettamaan sen uimisen sen takia, koska piti perhettä elättää. Ja hän ryhtyi kalastajaksi. Mutta sitten pienen tragedian takia henki meni. Ja siitä niin kun Rin syyttää yhä itseään, koska kun hän syntyi, niin tosiaan se, niin, apua. Tarvitsi oikeasti joku uima-altaan tänne? Rauhoittaisiko se sua? Sitten myöhemmin hän tosiaan sen onnettomuuden jälkeen hän päätti, että hän lähtee Australiaan toteuttaakseen isänsä unelman. Japanissa hän ei nimittäin nähtävästi saanut tarpeeksi sitä oppia siihen uimiseen, niin lähti. Se oli tosi hankalaa niin kuin kertoa niille kavereille, että nyt kävi näin, mä lähden, bye bye. Sitten se tuli takaisin yhtäkkiä haen hampaiden kanssa. Mitä siellä tapahtuu? No niin, totuus paljastuu. No niin. Miksi me löytyy tätä netistä? No sit hän vaeli niitä krokotiilien kanssa siellä. Rau, rau, rau. Opas krokotiili. Joo. Ja tosiaan hän sitten palasi 5 vuoden päästä takaisin Japaniin. Ja oli silleen, että joo, Rin, mennään suimaan. Mä en niin näytä sulle, mitä mä oon oppinut sillä, koska mä oon nyt vähän kuulijapä. Hän tosiaan, vaikka hän rakasti pienestä ryhmätyötä ja tiimityötä, niin toi muutos näkyy hänessä ihan selvästi, kun hän kaivoi sen palkinnon, minkä he voittivat ala-asteella ylös sieltä pihalta. Ja oli sillä, että en mä enää tarvitse tätä, ottakaa tämä tästä vaan. Mikä oli todella niin kuin järkytys kaikille, kun he tiesivät, että Rin oikeasti oli ihan niin kuin eri henkilö. Ja tosiaan, kun hän halusi niin kuin haastaa Rinin, Harun uimiseen, ihan sitä, koska hän, kun Haru on se paras uimari, kun häntä ei voita oikeasti niin kuin kukaan. Niin hän päätti, että no mä niinku sitä harjoitan itteeni siihen, että mä niinku voitan Harun, niin sitten mä voin toteuttaa mun isäni unelman, vaikka hän ei itse haluaisi unelmoida siitä. Ja että hän ei oikeasti ole onnellinen sen kanssa, että joutuu isänsä unelmaa jatkaa. Niin tosiaan yksi päivä, kun Makoto soittaa Rinille, että voitko auttaa, kakkoskaudessa siis, että mulla olisi vähän pieni ongelma, Haru ei suostu millään mun apuun ja näin. Niin. Rin sitten vaan tuli tälleen Harun ovelle, että joo, Haru. No mitä? Lähtee Aussiin, pakkaa kamas. Nyt heti. Just niin. Sitten kun tolleen vaan radikaalisti, no niin, pakkaa kamas, niin me lähtee nyt tästä. Mulla sulle lippukin jo.
Mä oon yhä järkyttynyt siitä, että Harulla ei ollut niitä uimahousuja mukana. Niin? Se mitä? Mitä? Niinku, ei. Jäbällä on aina uimahousut jalassa, nyt se oli unohtunut ne kotiin. No, mutta Australiassa siis tosiaan, kun hän oli siellä Rinin kanssa, niin se muutos tapahtuu Harussa itsessään ihan niin kuin tosi paljon kuin Rinissäkin, että hän ymmärsi vihdoinkin sen syy, miksi hän itkee. Ui! Kun hän näki sen syyn siihen, niin kuin Rin halusikin näyttää hänelle, että tässä näin. Niin tosiaan. Tosiaan niin kuin tälleen tiivistettynä, Rin on tosi tärkeässä osassa Harun tuossa kehityksessä, kun hän oikeasti auttoi häntä ymmärtämään sen teiniangstien läpi, että miksi ihmeessä oikeasti niin kuin pitäisi yrittää vaan eteenpäin eikä niin kuin luopua unelmistaan ja kaikista toivosta. Näkyy, jos jo täällä joku menee jatko-opiskeluihin, niin oikeasti, jos te tiedätte jo, niin älkää oikeasti luopuko siitä unelmasta, minkä te olette ehkä pienenä halunnut. Jatkakaa siihen. Koska se on sitten se loppujen lopuksi se tärkein asia, mikä tässä on missä on merkitys. Oletpa se kannustavan kuulonen. Alan itkemään. No sitten päästään sarjan söpöimpään. No ei söpöin, mutta kaikki tietää, että makot on ihana. Riin. Ei kiistellä nyt siitä. Kukapa ei haluaisi olla tuollaisen ihanan. No joo, siirrytään takaisin aiheeseen. No, Makotolla nyt oli se miinuspuoli, että ykkössiisonissa se ei kehittynyt oikeastaan lainkaan. Tai se vaan oli siinä Harun siivellä ja auttoi Harua silleen, että mennään. Mut ei se nyt sitten niinku itse muuttunut siitä ihan hirveästi. Mutta kakkossiisonissa niin sit siinä huomasi sen, että se yritti napauttaa niinku Harua. Et siinä esimerkiksi jakso 11. Mä aloin itkemässä, se on surullinen jakso. Mutta se oli sarjan kannalta oikeasti tärkein jakso, että Haru ja Makoto otti sen kontaktin toisiinsa. Ne ei ollut koskaan riidellyt, se oli niiden eka riita, niin mä uskon, että Makotolla ja Harulla oli molemmilla se, ne oli ihan murtuneita. Mutta Makoton merifobiasta sellainen, että no, kaikki tietää, että sillä on merifobia. Ja se tulee siitä, että vai tietääkö? No nyt tietää. Se lapsena kävi sen kalastajan luona. Se vietti sen kanssa aikaa. Kauheata kuulosti niin päärältä. Se kalastaja kuoli sitten myrskyssä samassa, missä kuoli Rinin isä. Ja se oli aiemmin saanut siltä kalastajalta sellaisen kultakalan, missä sitten tykkäsi tosi paljon. Ja sitten kun se kultakala kuoli, niin se hautasi sen niiden pihalle. Ja se on sille tärkein muisto siitä kalastajasta. Ja sen myrskyn takia totta kai se rupesi pelkäämään sitten. Miksi nämä on näin pienet? Mä mietin ihan samaa, että täällä on kauhean pienet nämä vedet, nämä loppuu heti. Ei riitä meille. Mutta takaisin asiaan. Mä en muista enää, mihin mä jäin. Siihen, että se kalastaja kuoli. Anteeksi. Okay. Joo. Siirrytään sitten siihen, että kun Makot oli pieni, niin high speedissä, niin oli tällä, että se ui. Mitä? Ui ala-astella rintaa ja voitti siis rintauintia ja voitti aina Rinin 100 metrin uinnissa, mutta ei koskaan 50 metrin uinnissa, koska Rinnellä oli vähän enemmän sitä staminaa, että se pääsi paljon nopeammin kuin Makoto on sellainen valtavan kokoinen jäpä. Mutta sitten kun Nagisa tuli siihen tiimiin, niin sitten se vaihtoi selkäuintia ja oli silleen, ei vittu, tämä on paljon kivempaa. Anteeksi kiroilu. Mutta se omaksui sen selkäuni itselleen paljon paremmaksi, ja kakkosisoissakin nähdään, kun se kertoo sille pikkulapselle, sille Hayatolle, että se tykkää katsoa sitä taivasta mieluummin kuin sitä vettä. Juu. Voisin tuijottaa tätä koko päivän. Makoto ja Harun välisestä suhteesta, niin Makoto ei vihaa Harussa yhtään mitään. Ei niin kuin kertakaikkiaan mitään. Onko teillä sellaista kaveria, ketä te ette vihaa ollenkaan? Ei varmana ole. Oikeasti. Onko mahdollista, että jollakin on sellainen kaveri, jota ei niin kuin ihan ollenkaan?
Äkä valehelko. Söpöä. Mutta Makoto osaa käsitellä Haru ystävänä. Me puhutaan ystävyys. Wait a minute. Ystävyyssuhteessa. Ei sekään kuulosta enää hyvältä. Jos Haru ei ole sellainen, millainen se on, eli just tollainen, että sitä pitää oikeasti auttaa koko ajan. Haru ei osaa tehdä yksinään mitään. Niin Makoto ei olisi yhtä läheinen se kanssa. Et Makoto on sellainen kanaemo sille. Hiljainen välikommentit nyt siellä. Juu. Ja varmaan kaikilla on tullut selvästi osaa lukea toistensa ajatuksia. Hieno taito. Varsinkin Harun kohdalla se on hieno. Makoto, mitä mä ajattelen? Älä nyt viitellä. Pääsin siihen jo kohta. Niin Harun kohdalla se on tosi helppo ajatella, että, tai siis Harun kohdalla se on tosi helppo niin kuin tietää, mitä Haru ajattelee. No. Haru ajattelee aina vettä. Tämä on ihan helppo juttu. Mä otan nyt sun vettä. Itse asiassa on sun. Ai. Niin, ne osaa lukea toistensa ajatuksia ja siitä näkee saa sitä sanatonta keskustelua aina toistensa kanssa. Mutta se, että Haru ajattelee aina vettä ja Makoto tietää sen, niin se ei meinaa, että hän lukee hänen telepaattisesti kykyihin niin kuin ajatuksia sille. Se on vaan niin kuin sä voit sanoa, että sä ajattelet vettä, niin se on oikein. Ei se lue mitään ajatuksia. Tää viha on niin paljon Makoharua, että sen on pakko keksiä näitä tällaisia näpäytyksiä mulle aina. Niin, mä sitä vihaa. Niin, me puhutaan nyt ystävyyssuhteessa, ei edelleenkään parituksesta. Päästään siihen myöhemmin. Esimerkiksi kun Haru ei halunnut puhua, vaikka High Speedissä se ei halunnut puhua Rinillä, kun Rin tuli juttelemaan, moi, oletteko tuolla mun kavereita, niin sitten Haru ei koskaan jutellut Rinille. Makoto oli se, joo, voi jää olla, mä oon kaikkien kaveri. Se on vähän sellainen. Ja High Speedissä Haru oli muutenkin piloille hemmoteltu Makoton takia. Haru oli tottunut siihen, että Makoto on aina auttamassa, ja sitten se tekee aina päätökset sen puolesta, että Harun ei tarvitse miettiä ollenkaan, että mitä se tekee. Makoto aina sanoo, että sinä teet näin, ja me tehdään näin. Ja... joo. Ja Haru oli tottunut aina siihen, että Makoto auttaa. Ja hetken mä sanoin tämän jo. Kun Harusta tuntui, että Makoto ylitti sen rajan, tai niin kuin... Edellä punaista lankaa. Sen rajan auttamisen suhteen. Niin, rajan auttamisen suhteen, niin sitten piti saada kauheana tunkeiluna, että Makoto tuli sen reviirille. Vaikka sä halusit, että Makoto on siinä, niin sä halusit silti, niin kuin, että pysy siellä omalla puolella, älä tule tänne, no homo. Mutta sitten taas, kun Makoto ei ollut auttamassa, niin sitten Haru oli mököttämässä, oli silleen, että olisipa sä täällä. Niin loppujen lopuksi hän kuitenkin halusi sitä Makoton apua, mutta kun silti työn sitä pois. Tosi kiva kaveri. On. Mä oon itse asiassa tehnyt samaa. Hetken, mä joudun tsekkaamaan. Juu, ei. Ette nähneet mitään. Joo, molemmat on pelastanut toisesta hukkumiselta. Eli High Speedissä Haru meinasi hukkua jokeen ja Makoto sitten pelasti sen sieltä. Ja sitten taas ykkösseasonissa niin Makoto meni pelastamaan Reitä sieltä merestä. Ja Haru tuli ja pelasti sen. Niin kerrankin Haru auttoi, eikä niin kuin Makoto. No se, mietin nyt, jos Makoto olisi hukkunut, niin Haru olisi ollut sille, minne mun pitää mennä? Mitä mun pitää tehdä mun elämällä? Totta kai se on pakko pelastaa Makoto. Niin, oma pelastusrengas. Niin Makoto kertoi sen jälkeen, että se pystyi uimaan meressä sen takia, että koska Haru ui siinä ja että se nautti siitä, että se sai uida Harun kanssa, niin se sivuutti kaikki sen pelot ja kaikki fobiat niin ihan vaan Harun takia, koska se välitti siitä niin paljon. Ja sitten Haru tajusi silleen, että ei hemmetti, niin muuten välittääkin. Se niin tajusi sen, että ei siellä mennä kuin mitä 6-7 vuotta tajuta, että ei hemmetti, toi on mun kaveri.
käy vähän hitaalla. Mutta eikö se tunne, että jätkät tulee aina vähän myöhässä? Paitsi että kaikki on jätkiä. Mitä? Joo, Makoto oli valmis uhrautumaan Harun puolesta. Kyllä, kyllä. Ja Makoto oli tosi huolissaan Harun tulevaisuudesta, niin totta kai sinne veti sen catfightin siinä. Ja sitten kun tietenkään Haru ei enää halunnut kuunnella Makotoa, niin sitten, niin kuin äsken puhuttiinkin, Makoto soitti Rinille ja oli silleen, voiko tulla auttaa, paha tilanne. Mä autan sun, baby. Sitten se vei sen aussi. Ja lopun te tiedättekin. Joo, sitten siirrytään tähän, minkä mä tein 3 aikaa yöllä. Mulla on hauskaa. Me ei tietenkään pitänyt puhua parittamisesta, mutta kun tässä käytiin tämä Rinharu-Makoharu-juttu, niin tämä on silleen tärkeä. Mitä minä olen tässä sanomassa? Niin joo. Kauhean siiroppista. Älä nyt. Niin, totta kai siis Rinillä Harulla on se, että Rin saa Haru ajattelemaan, että miksi hän ui. Ja sen takia niistä tehdään pari mitään. Ja sitten taas Makoto on enemmän sellainen tunnepuolen ihminen. Mutta mä oon sitä mieltä, että koska tämä on urheiluanime, että mä en ole ollenkaan mitään soldier eikä oikeasti. Tämä ei ole oikeasti mitään homoa, kyllä se on. Niin mun mielestä tämä on ehkä se osuvampi totuus. Vesi. Ei tarvi ottaa niinku Rinia ja Makoto, otetaan vesi. Hienoa. Vesi auttaa aina. Sitten siirrytään näihin ihaniin poikiin. Pariskunta. Todellakin pariskunta. Tosiaan Rei ei esiinny High Speedissä, niin Kyoanilla. Eli sillä animointi, kaikki tietää kuka on niin, mutta on Free, niin Kyoani. Sillä oli vapauksia tehdä vähän Reissä sellainen, millä ne halusi muotoilla sen, että se sopii siihen sarjaan. Ja mun mielestä Rein pahin muutos oli siinä, että onpa se ollut muuten huonosti tuon kauhean huono näköinen. Joo, siis ensimmäisessä seasonissa se kävi tyyliin kiinni Riniin, niin kuin Riveliä oli silleen, mä tyyliin tapaan sut. Mutta sitten toisessa seasonissa se tekee se keksejä. Mikä muutos vuodessa, siis hienoa. Hän oli vaan kateellinen Rinille, kun niin ne koko ajan kiinnitti hänen huomiota, mutta Rei jäi vähän taka-alalle silleen. Kaikki oli rin, niin kuin, no miekin on kyllä tässä. Sitten palautin kekseihin, Rin ei tykännyt, niistä heitteli mumolle. Hyvin tehty Rei. Mutta Reita on tullut, mä häiritsen, että tässä on nää, palautan takaisin tuohon, mulle mitään muuta kuin vaan Reistä, kun oli vähän kiire. Niin joo, Reitä on helppo lukea sen kasvoista, niin kuin yleisesti, ja sitten se on täydellisesti Harun vastakohta, että tavallaan se näyttää tunteitaan tosi hyvin ja ihan niin kuin eri maailmassa kuin Haru, ainakin veden suhteen myös. Ja tämä oli tosi hauska, mä löysin tämän faktan. Rei on ainut Iwatobi Swim Clubin jäsen, joka on sheivannut kaikki sen karvat. Ja vielä hauskemman siitä tekee se, että Nagisa on tehnyt sen. Rinki sheivaa. No, mutta mä puhuinkin siitä, että Rei on ainut niin kuin Iwatobissa, joka no sheivaa. Mut kuinka moni jätkä sheivaa? Sä haluaa olla kuin Rin. Kuinka moni jätkä sheivaa? Onks täällä jätkiä? Mä epäilen, että ei ole. No damn. No kenen poika jos olet sheivaa? Sitähän minäkin. No niin. No homo. Joo, Rei koki sellaisen muutoksen The Seasonin aikana, että siitä tuli sellaista vakavasta Reista, niin sellainen, että se meni vähän niin kuin Nagisan mukaan silleen. Kyllä mäkin voin pitää hauskaa, ei mun tarvitse olla sellainen vakava ja cool. Joo. Taas. Tää on se sarjan söpöin hahmo. Nagisalla on suhteellisen, no sillä on käytännössä pieni rooli sarjassa, mutta sitten sillä on taas sellainen iso rooli sarjassa, että se on niin kuin vähän molempia. Että jos Nagisa ei olisi, niin juoni ei pääsisi yhtään eteenpäin. Kun Nagisa oli vähän se, joka niin kuin koko ajan
potki niitä eteenpäin. Jep. Ja yllättäen se roikkuu kokeen reissä. Mä en löytänyt mitään tietoa, että minkä takia se on niin kiintynyt reihin. Tuli tästä mieleen muuten Nagisan isosiskot. Puki Nagisaa tytöksen tälle. En mä tiedä, tää tuli vaan mulle mieleen. No. Jos puhutaan Nagisaa näistä kaikista sellainen tyttömäisin, kun se kutsuu kaikkia Chaniksi. En tiedä, onko sillä oikeasti joku ongelma sen sukupuolen kanssa. Haluatko se olla tyttö? Miksi täytyy kutsua kaikkia Chaniksi? Sanoko joku, että koska Nagisa? Mutta joo, Nagisa on sarjan tunteikkain hahmo, että se näyttää sen tunteet ja kaikki. Niin kuin silmillään tosi helposti niin kuin itkee ja nauraa. Ja juu, hienoa. Ja Nagisa on vähän sellainen hölmö. Kaikki nyt tiesi, että se on vähän hölmö. Se on hei blondi. Siinä on vastaus kaikkeen. Se voi olla sellainen, koska se on blondi. Hyvä. Ja no, Nagisa tosiaan ihailee Harua, niin kuin tuolla ykkösdiassa, että se on ihan, että Haru, sä oot ihana ja sä uit kuin delfiini. Mutta High Speedissä Makoto oli ensimmäinen, joka sanoi Harua delfiiniksi. Niinpä. Oliko tässä muuta? Ei. Ja sitten näiden ystävyyspariskuntasuhteesta. Rei ei aluksi sietänyt Nagisaa ollenkaan. Mä ihmettelen sitäkin, miten Rei muuttuu sieltä, että se vihaa tyyli ensin kaikkia näitä jäseniä. Sitten se on silleen, hei, ootte te kivoja. Hei, onko Reillä missään vaiheessa omaa tilaa? Kato, se on ihan kiinni koko ajan. Mä yritin etsiä sellaisia niin kuin, kohtia, mutta mä en löytänyt mistään, että Rei olisi ollut silleen yksin järkevästi. Se näytti tosi tyhmältä, siinä se jotenkin silleen. Ei siitä saanut järkevästi, se piti aina liittää Nagisan kanssa, sitten se näytti niin kuin, täydelliseltä. Ne oikeasti ne kompensoi toisiaan, ne on niin kuin, paitsi että Rei meni mukaan sen Nagisan hölmöilyihin, tai siihen hölmöön luonteeseen, että aluksi se oli sellainen cool ja vakava. Joo, siis niin Rei ei sietänyt myöskään Nagisan puhetyyliä, eikä sitä, että se vaihtoi aihetta koko ajan. Ja sitten Rei mielestä Nagisa oli kauhean tunkeileva ja ahne ja sit huolimaton, etenkin läksyjen suhteen, kun Reihän on sellainen, että pitää saada täydet pisteet tai muuten elämä on ohi. Ja Nagisa oli silleen, I don't care. Ja Nagisa sotkeutui muiden asioihin, Rei ei pitänyt siitäkään. Mutta Rei on kiitollinen Nagisalle siitä, että just Nagisa kutsui sen siihen uintikerhoon. Minä yritän tiivistää. Ja sitten Nagisan kautta niin Rei huomasi uinnin kauneuden. Että se on niin kaunista, kyllä. Jo. Tähän väliin kysymys. Kuinka moni teistä tykkää uida? Hienoa. Kuinka moni teistä ui perhosta? Mä menisin kysyä, kuinka moni osaa uida, mutta onko täällä joku, joka ei osaa uida? Eikö se ole hankalaa? Siellä on yksi, joka tunnusti. Ei se mitään, menkää Rinnin oppiin. Rin voi opettaa teitä uimaan, niin kuin se opetti Reitäkin. Ja Nagisa manipuloi Reitä helposti. Juu, siinäpä ne tärkeimmät. Mennään sitten tähän sarjan kuumimpaan poikaan. Mä nimesin nämä kaikki nyt, Söpö ja Kuuma. Ja, joo. Entä Rin? Rin on Rin, sitä ei tarvitse erikseen merkata sitten. On se crybaby, itkupilli. Se on sille oikein hyvä. Mutta joo, Sooskeen mennään nyt ja sitten mennään vähän Sooskeen ja Riniin. Niin Sooske nähdään sellaisena, että mitä Harusta ei saisi tulla. Ei se ole vähän niin kuin, sanotaanko paha puoli Harusta. Sellainen. Se näytettiin aluksi totta kai vihamiehenä, että ajateltiin, että nyt tulee sarja joku pahis, mutta sitten oikeassa oli silleen jourin. Oltiin silloin vuonna perunamuussi siellä uimakoulussa ja uitiin vähän perhosta. Mitä mä oon kirjoittanut tänne? Sokea tiimityölle, joo.
Soske on vähän sellainen loneri, että se ei oikein osaa olla tiimissä. Niin, joku Rinin vastakohta. Rinin vastakohta? Niin, on totta kai, kun Rin tykkäsi tiimityössä, niin sitten Soske oli silleen, että mä menen yksin. Totta kai Haruki oli siellä, että mä menen yksin, mutta silti se on niinku huomattava ero Haruun ja Sosken. Ehkä sen takia on parhaat kavereet. Tiedätkö, mä kerron tästä ihan kohta. Siis Soske on paljon rauhallisempi ja itsenäisempi kuin Rin, ja sit mua häiritsi, että Sosken loppu jätettiin epäselväksi, että se joko pääsi yli siitä kaikesta, mitä se oli kokenut. Pääsi yli olkapääkivuista, haki vähän mobilaattia ja hoiti olkapään kuntoon. Ei sitä koskaan tiedä, näin minä olen sen ajatellut. Mutta sekin oli sen takia, että Kjörnilla ei ollut aikaa niin miettiä, mitä me tehdään Soskelle. No annetaan se vaan mennä. Se on ihan silleen mitätön hahmo, että ei sen tarvitse. Se vaan tuli tähän käymään, että annetaan sen sitten elää loppuelämä silleen rauhassa yksin, niin kuin se tuli tähän sarjaan rauhassa yksin. Joo, High Speedissä, niin Soske ja Rin tapas kolmannella luokalla, sanon ala-asteella. Mitä siellä supistaan? Niin, Rin pakotti Sosken liittymään siihen uimakerhoon. Ja Soske oli silleen, ei mua kiinnosta. Mutta Rin oli silleen, joo, tuu, mä opetan sulla kuivuilla perhosta. Ja sit se oikeesti ärsytti Soskea tosi paljon, että se ei olisi oikeasti halunnut mennä siihen, mutta sitten se oli silleen, sä on mun ainut kaveri, kukaan mun ei halua mun kaveri, enkä mä tiedä miksi. Sitten kun Rin vähän opetti Soskea uimaan perhosta, niin sitten ne niinku loppujen lopuksi päätyi samalle tasolle ja niiden kaikki niinku uintityyli oli täysin samanlaista. Että kaikki kädenliikkeet oli tismalleen samanlaista ja kaikki hengitys oli samanlaista. Siis kun ne hengitti, aina kun ne ui, niin se oli täysin samassa, niin kuin noin synkassa toisiinsa. Ja sitten se rupesi miettimään silleen, hei! Mä voisin olla parempi kuin sä! Voisin voittaa sut. Sitten tuli sellainen kilpailuhenkisyys siihen. Mutta sitten kun Rin kertoi, että se lähtee Ausseihin, niin Soske oli silleen hyvää matkaa. Et oikeasti se oli ihan shokissa ja se ei halunnut Rin lähteä, koska se menetti ainoa ystävänsä. Kauhean louner. Käy sääliksi vähän pikku Soskea. Korjan isoa Soskea. Niin, ja totta kai Soske odotti aina Rinin kirjeitä, mutta Rin oli silleen, mä löysin uusia kaverit, jässä sinne. Kauhean Rin. Joo, Mika mutta bitch. Hyvä teksti näkyy. Me jouduttiin tekemään noin, koska meillä ei mahtunut tuo. Siis se tuli vasta niin seuraavassa tekstissä, se quit swimming, me oltiin silleen, kirjoitan se hiirellä tähän, niin joo. Eli Sosken tästä uimisesta, niin hän lopetti juuri sen takia, että hän sai sittenkin uida Rinin kanssa uudestaan, kun hän näki Rinin uudestaan. Niin Soske oli silleen, en mä voittaa olkapäänkaan enää uida. Nyt kun mä sain uida sunkaan, niin mun unelma on ihan täyttynyt, niin ei mun tarvi enää uida, mä lähden tästä jatkaa elämääni. Näkemiin. No homo. No homo. Noin. Ihania. Juu. Rin myönsi, että se ei voinut kilpailla samassa tiivissä Sosken kanssa, koska ne tunsi toisensa liian hyvin. Tämä on siis mainita High Speedistä. Ja Rin sanoi, että Soske on paljon teoreettisempi kuin mitä hän on. Ja sinne riiteli aina tosi usein, niin kuin tuolla näkyy. Niillä kai saa se catfightti. Soske ymmärtää Riniä eniten, mutta joskus niitä on vaikea olla yhdessä. Huono parisuhde heillä. Ja sit, kun aika on-off-suhde. Joo, ne on vähän on-off-suhde. Ja sitten kun Rin ymmärtää Sosken tunteita, niin se ei osaa sanoa oikeita sanoja. Niin kuin, jos Soske on ihan masis, niin sit se on silleen, mä ymmärrän sua, mutta en osaa sanoa tähän mitään. Niin kuin, huonot sulle. Huono kaveri. Ja Rin pitää Soskea alter egonaan. Ja tähän loppuisi vielä, että Soske tykkää kiusata Rin ja kauhean oli tällainen näin. Oliko tässä muuta? Ja Soskehan ärsyttää ei vielä sinne.
Niin Soskehan ärsyttää, kun Rin voittaa hänet kaikessa. Tai niinku kivipaperisakset, niin Rin voittaa. Soske vaan niin surkee valitsemaan aina sen. Niin tai sitten musta tuntuu, että Soske aina siellä ei muista, mitä viimeksi ottaa sitä aina paperin. Voisin kuvitella, kun Soskella on kuitenkin huono suuntavaisto. Tämä löytyy ovasta. Niin. Niin. Totta. Totta, totta. Joo. Oliko tässä muuta? Ihanaa. Mitä? Niin puhutaan. Joo, tämä oli tosiaan tällainen tosi lyhyt tällainen pintaraapos, vaikka tuossa luki, että tavallaan syvennytään hahmoja. Tämä oli tällainen nopea läpikäynti hahmoista. Jotain, jos saitte jotain pientä, niin ihan hyvä. Onko kysyttävää? Kerro. Meillä ei ollut tarpeeksi aikaa ottaa sitä. Voidaan me kertoa Nitorista. No. Me kyllä luettiin siitä vähän. No, ala kertoa. Minä kerron Nitorista. Mitä minä kerron? Kouhait on turhii. Siis joo, itse asiassa tekijä on sanonut, että Nitorille voisi antaa sellaisen kouhai awardin, sellaisen maailman paras kouhai. Onneksi olkoon Nitorille. Mutta sitten Nitorikin jätettiin vähän syrjään siitä. Hänellä ei silleen niinku ollut mitään merkitystä hahmojen kehityksessä. Hän oikeastaan oli jopa taakkana. Se oli vaan siinä Rinin takana lähinnä. Silleen sen painoutismi. Jos joku ei tiennyt! Mutta katsoa ensi kerralla, jos me saadaan jotain lisää hahmoja tähän. Ai mitä, oliko tämä, että me ei pidetä enää luentoja? Anteeksi tästä. Kiitos. Joo, tähän loppuun. Meidät siis löytään Twitteristä, jos nyt joku vielä tämän jälkeen haluaa meitä seurata. Jotkut, jotka haluaa unfollata, niin siitä vaan. siis ylhäällä Allu. Allu Minhaski, ja minä olen tarkemmin. Kato, kun kaunis tuo kuva, ihan kuin peilin kattoisi. Joo. Okei, tämä oli tässä. Kiitoksia kaikille, että tulitte ja viettäkää hauskaa konpäivää. Kiitos. Kiitos.